Mä oon ollut nyt täällä Amerikassa viimeiset 5 päivää ja mä oon saanut mun huoneen semmoiseen kuntoon, kun mä halusin sen olevan, joten mä ajattelin nyt tehdä tän room tourin teille, kun tää on vielä täysin siisti. Elikkä mä asun tämmöisessä alakerroksessa ja mulla on täällä oma kylppäri. Ja lisäksi mulla on sitten tämmönen näytille entinen vierashuone mun oman huoneena. Ja ihan ekaksi mä käänsin mun sängyn, kun mä tulin tänne. Alun perin tää sänky oli näin päin tässä. Mut se vei tosi paljon enemmän tilaa, kun sen sängyn molemmilta puolilta pääsin sänkyyn. Niin mä päätin nyt kääntää sen tälleen toisinpäin. Ja nyt tässä huoneessa on paljon enemmän tilaa tässä lattialla. Että näyttää paljon isommalta. Ja lisäksi mä kävin hakemaan Walmartista jollain $15 tämmösen maailman ihanimman harmaan peiton, mikä on tosi pehmeä. Se ei kyllä yhtään sovi tänne huoneen väreihin, mutta mä ajattelin, että mä voisin koittaa ottaa sen mukaan Suomeen. Koska tää on semmonen, että tää voisi sopia sit vaikka joskus myöhemmin omaan kotiin tai jonnekin muualle. Tosiaan tässä on tää mun sänky, minkä te jo näittekin. Ja tää on tosi kätevä, kun täällä on tämmönen sängyn pääty, minne saa kaikkea tavaraa. Ja mä kävin Walmartissa hakemassa valokuvakehykset, missä on mun poikasta Valtteri. Ja sitten tää on ehkä maailman fiksun juttu ikinä, kun mulla on vaan aika rajallinen määrä noita, mitkä muuttaa Euroopan pistokkeet tai Suomen pistokkeet amerikkalaisiksi. Niin nyt mulla on tommonen jatkojohdossa eurooppalaiset päät ja sitten vaan johdon päässä on se amerikkalainen pälä, mikä muuttaa sen sitten amerikkalaiseen tommoseen pistekkeeseen sopivaksi. No sit on tää mun ikkuna, missä mä oon hankeen maisema, koska tosiaan mä asun täällä pohjakerroksessa, niin täältä näkee vaan tän verran. Mä en oo vielä kokeillut, että pystyykö tästä yli karkaa tai jotain, mutta joo. Ja sitten on tää mun huoneen ehdoton suosikkikohta, eli mun walk-in closet. Ja mä sain hommaa tänne erilaisia juttuja, mitä mä halusin. Mä hommasin tänne tämmöiset vetokorit. Ja sitten tämmösiä kivoja mintuvihreitä tai turkooseja. Näistä vähän hassulta tässä valossa tämmösiä henkareita. Et mun matkalaukku ja pyykkikori on siellä. Ja lisäksi mä printtasin Suomessa ollessani tämmösiä mulle tärkeitä valokuvia. Ja tää kaapin ovet näyttää niin kuin tältä. Siellä on erilaisia mulle tärkeitä kuvia. Ja sit lisäksi täällä on tämmönen seinään upotettu työpöytä. Ja siinä on mun erittäin amerikkatyylinen päivällinen. Ja täältä tää nyt sit kokonaisuudessaan näyttää. Tällaiselta. Ja sitten lopuksi mä haluan näyttää teille vielä, kun täällä ovessa on Emmin tekemä tämmönen ihana kortti. Niin aina kun mä lähden pois täältä, niin mä katson näitä mietinlauseita. Et jotenkin tää on mulle jotenkin tosi semmonen osuva just nyt. Mut kertokaa toki minkälaisia videoita haluatte lisää, niin mä voin katsoa, jos mä pystyn semmosia teille tekemään. Moikka!